Kiinniväri. Hartiat pysyy. Mutka tohon. Ja nimenomaan tää käsi, mikä ei nyt vielä liipasinta, niin se tähtää. Se on se, millä te tähtäätte. Tällä pidetään kyllä kiinni mutkasta, ei näitä. Nää oli 92 kova juttu. Ei enää. Pidetään kiinni. Kyynärpäät sisään. Työnnetään nenä kiinni mutkaan. Niskas pitää tuntua, että yrittää laittaa nenä sinne mutkan sisään. Sitten siitä voi taittua näin. Voi taittua näin. Sitten vaihdetaan kättä. Mitä tapahtuu? Mutka tippuu alas. Kädet laittaa paikkaa. Ja tää etukäsi vetää mutkaa sinne, mihin se pitää vetää. Ja alas, ja ylös, ja alas, ja ylös. Hyvä. Sitten synnille. Tässä on yksi tapa ampua. Erityisesti tässä harjoitellaan vähän matalampaa ampumista. Jalka on lähellä synniä niin, ettei se näy naapurille. Lähijalka on näin ylhäällä. Asento oikein. Kyynärpää ei saa näyttää, että mä oon tulos täältä, vaan pitää olla sisällä. Ulos. Kuula. Ulos. Kuula. Vaihto. Pyörähdetään. Jalka taas näin. Tää etukäsi. Vetää sen asennon näin. Ja nyt tullaan ulos. Kuula. Ulos. Kuula. Hyvä. Kaikki ymmärrät. Korkeammalla. Kuka katsoo? Tukijalka äsken se oli näin. Tuolla alhaalla. Näin. Tullaan ulos. Miksi näin? Miksei näin? Kuinka moni tästä nousee nopeasti ylös ja juoksee tonne? Aika harva. Tullaan näin.